OC System on kehittänyt tuotekonfiguraattorin helpottamaan asiakkaiden suojaseinien ja äänieristysratkaisuiden hankintaa. Tarjousvaiheessa tehty 3D-malli mahdollistaa mitoitusten tarkastamisen ja visuaalisen tarkastelun toteutettavasta kokonaisuudesta. Meillä suunnittelutyö aloitetaan jo tarjousvaiheessa yhdessä asiakkaan kanssa sopivimman ratkaisun löytämiseksi. Konfiguraattorilla mallintaminen ja mallien muuttaminen on hyvin nopeaa. Esimerkiksi etäpalaverissa mallia voidaan päivittää reaaliajassa. Tämän vuoksi pääset heti vaikuttamaan tarjouksen sisältöön, jolloin tarjous on realistinen ja mittatarkka. Alustavan suunnittelun perusteella OC System tekee tarjouksen, josta käy ilmi sisältyvät tuotteet kappaleen metrimäärin sekä tarjouspiirustuksen, josta hahmottaa kokonaisuuden mittasuhteineen. Kauppojen syntymisen jälkeen saamme projektin tarvittaessa hyvinkin nopeasti käyntiin. Suunnittelijamme tarkistavat tarjousvaiheessa tehdyt suunnitelmat, joista tilaus siirtyy tuotantoon sovitun aikataulun mukaan. Meiltä voitte ostaa tarvitsemanne osatoimituksen tai kokonaisuuden avaimet käteen periaatteella. Kokenut asennusporukkamme hoitaa työt jämptisti sovitussa aikataulussa. Jos haluat keskustella tuotantotilojen turvallisuuden parantamisesta, niin ota yhteyttä ja sovitaan palaveri, niin katsotaan, miten voisimme auttaa.